Jatketaan. Toi Pedro saa jäädä tänne. Itse asiassa mä tiputan tähän. Toikin saa jäädä tänne. Drop. Kun 1,5 litraa. Hyvä määrä tiputtaa sinne. Liikaa tavaraa kyydissä, joten syödään tuo. Sitten on vieläkin liikaa, niin juodaan. Tässä on kyllä sille, että se säännöstä sitä juomista, se ei olisi aina loppuun asti, mutta... Mutta minkäs teet? Nyt tiputtaa tohon noin. Tuli tikut. Tiputetaan tollaset. Mitäs muuta mä voin tiputtaa pois, mitä nyt on välttämättä tarvitse mukana. Tää on se tyhjä. Tiputetaan tonne, no, koska sitä on turha kantaa mukana. Vieläks mulla on paljon? Nyt mä oon alle sen. Alle. Tossa on sukat. Tiputetaan nekin pois. Ja saa jäädä tänne. Oikein tiedä mitä mä tiputtaisin muuta pois. No Flaregani vois moni jättää sinne mökille. Noppa sain ainakin vähän kerättyä ruokaa. Kauteen seuraava suunnitelma voisi olla mennä tosta tuonne tielle ja siitä takas tuonne taloon. Tuohon kohtaan tallennus ja energiajuomapurkki auki. Täällä on maku. Energiajuomat on kyllä niin huijausta. Energiajuoma pitää maistua myrkyltä eikä miltään mukavalta maukkaalta. Tämä oli joku uutuus. Battery Remix. Maistuu ihan karamellin. Jos mä menen tosta suoraan. Ei ne sienet perskeles. No en lähde enää takaisin kävelen. Ottaa jostain muuta talteen. Muuta sieniä lisää. Pieniä sieviä sieniä. Et voi olla väsytty. Eihän mulla nyt jossain nyt on vaatepuutteet. Ei tullut tommonen kunnon pulskini on päällä. Toi on huonompi. Toikin on huonompi. Toikin on huonompi. Se voisi noita vaatteita käydä kyllä tota jättää pois tai silputa. No niitä on ehkä vähän turha. Oi ei. Vittu, voisitko ottaa sen aseen? Jumalauta. Ärsyttääkö se? Ei sitä ekalla kerralla ota sitä.
Tai se pitää niinku moneen kertaan, onni niin sieltä tulee taas. Pysy kauempana vaan. Tuo on muuten joku talo. Mä ikä olla. Mä olet kurkkaamassa silti. Saakeli kun säväytty. Miten voi taas näin kylmä? Välirajan lepposet jutut ja... Yksi luoti enää kivääriin. Ei tässä ollut taloa. Mä katsoin, että tässä olisi ollut, mutta... Talon katto, mutta paskan marja. Täällä on mitään. Hypotermia riski. It's so cold. I just want to lay down. Tuo siirulta. Tuo on toinenkin peulu. Paska, sinne meni. Nyt pitää ottaa sit pistooli. Pistoolilta ei varmaan kaadeta. Voisin veikata, että se ei kauheasti ole moksiskaan tosta pistoolilla paukuttelemisesta. Missä se viimeinen se on tuolla? Sitä mä en lähde pelastamaan kyllä nyt ainakaan ihan vielä. Mulla on aika lailla pakko löytää jotain uutta. Jaha, nyt on niin kylmä, että terve. Onkohan tällä vielä se yhden nuotio pystyssä, vai onko se nyt sammunut, kun se ei enää se raato mukana? Täällähän olisi yhden nuotio, koska sinne lämmitellä vähän se. Täällä se oli. No, se oli tallennus. Onko enää mitään savua? No, pikkasen liian nopeasti tulee kylmä tässä pelissä. On kuitenkin hyvät vaatteet päällä ja sitten se kuinkin palelee koko ajan. Ja tässä jossain se... nuotiopaikka. Oliko muka ollut? Tai se välttämättä ole se... nuotio sitä enää pystyssä, mutta tossa oli se tossa. Burned out. Start fire, tinder plug. Two wind to the start. Okei. No sehän oli kiva juttu. Se oli oikein mairea juttu, että oli liian kylmä. Eikö se liian kova tuuli, että sais... pistettyä tulta. Täällä on se yksi ruumis. Antaako sitä yhtään tuulen suojaa tai jotain? Saatan säikähtää ruumista taas.
Voiko tänne pistää nuotion? Mistä se tuo tuolta? Ei. Okei, ei näkään voi pistää nuotiot mihinkään. Hyvin on pysynyt noin veritahrat täällä pinnalla, vaikka tota, on tuulta ja myräkkää. Veri on jäänyt silti talteen. No luin, mä tein nyt semmoinen seikka, että mä otan tossa ton... Mä tätä pidemmällä täällä käyn. Paitsi että oo. Mä tulen Mollys Barniin takaisin toi. Oon mä täällä käynyt pyörimässä sit kuitenkin. Muistelin väärin. Mut en mä kauhean pitkällä oo käynyt. Eihän toi on Molly. On. Eikö se ole se lato? Se saa tehtyä tulla, että se voi olla ehkä ihan... Ihan ok paikka. Mä päättäisin workbenchin, että mä voisin tehdä jotakin. On te liikaa tavaraa kannossa. Talteen. Täällä on Mollyn mökki. Mollyn lato. Jossa käyn nyt vähän aikaa lämmittelemässä. Koska mä ettei mitä tuot löytyy. Löytyykö sieltä mitään? Tää saa nyt tehtyä tulet tohon. Start fire. Hitaasti syttyy, jos syttyy. Yes. Voidaan pistää holsteriin. Cook. Kahvia. Lämmittää. Ai, at voi. Pistää ne kaikki sinne saman tien. Tää on tämmönen välipysähdys. Tälläkään ei mitään workbenchia. Täällä on lamppu, lyhty, mitä ei saa kerättyä. Jota ei voi avata. Paljasta tuohon on aikaa tunteen kypsymään, 2 minuuttia, ei kahvin kypsymiseen. 2 minuuttia. Juodaan pois kahvi, saadaan lämmitystä siitä. Piristystä tulee myös vähän se. Tunti menee tohon, että voisin putsata asetta. Pistooli on nyt se mikä. Actions, cleaning kit, clean. Olen katsonut paljon sinne aikaa. 12 minuuttia. Tää toinen kliini sinne vielä. Neljäkymmentä minuuttia aikaa, niin vielä vetää sitä actions
12 minuuttia menee kliinaukseen. Mennään vielä 11 minuuttia siihen. Kivääri. No. No 18 minuuttia menee tuossa. Pistän tuohon muuten itse asiassa. Melt snow. Ei vaan, se ei jäätyä, eikö siis sulaa. 13 minuuttia. Blank. Voisin tiputtaa vähän vettä tänne, koska... Drop. Puoli litraa. Katsotaan tässä ulkopuolella, jos minä löytäisin jotain lisää polttopuita tuohon, että saisi kehittyä tuon toisen vesisatsin. Tuosta stikkejä. Vielä riitä. Köyttä ei voi kerätä. Mä en tänne enempää stikkejä sit ollu. Siihen varmaan menikin se aika sitten. Mutta jos se sammuu, niin se sammuu. Ei se nyt niin. Vien sinne polttopuita ensi kertaa varten, jos tosta pitää majaa, niin... Sais olla vähän sen poltettavaa tavaraa siellä. Hot fire. Onks täällä vielä tuli jäljellä? Ehti sammua. Hei, tos on kirves. If I can drop any of this gear. Täältä mä saan polttopuita tänne suoraan. Onneksi tää isompikin. Se on täältä terästä tuo. Tää rautaa. Näitä ei voi pilkkoa mitään. No mut siinä on vähän se. Inventory. New chocolate bar. En mä syö huiviini sitä nyt. Itseasiassa mä tainnut syödä ton pupun tuolta. Mieluummin talteen. Sitten juodaan vettä pois. Ja sitten täältä tota... Drop vaikka ton verran ja sit tuolta drop. No ja yksi tonne talteen, niin sit voi vähän lämmitellä, tai siis niinku matkallekin. Sitten. Toi nyt ei ihan hirveen kaukana kyllä olisi toi seikkailu. Sillä ei ole mitään kontaineria muuta kuin toi. Ei. Vaatteet. Mun aatteet. Drop. No kun ei oo. Oh, päällä, niin se voi jättää pois. No. Nyt me tökittiin.
Eli Mollys Barnys, mä kannan itse tuohon risteyksen asti ja siitä mennään sitten tuonne ylös. Tarvitsisin kiväärin nyt ehdottomasti ammuksia. Eikä pistoliammuksiakaan ihan liikaa ole. Niin tosta menis... Että onks mennyt... Ei tässä muuten mennyt tietä tosta kohtaa. Voin kiertää tuolta puolelta kuitenkin mieluummin. Voin mennä tästä suoraan. Eikä mä mennä tätä tietä pitkin, koska tää saattaa tienreunassa olla joku... joku talla. Tai joku auto tai joku, mistä voisi löytää jotakin tavaraa. Something or anything. Lentokone vaan palaa tuolla edelleen. Mikä tää tie päättyy? Vai tuleekaan tossa sille, että voi varpata toiselle puolelle? Et pääseekö sit hyppäämään toiselle? Päin niinku toiseen karttaan. Toiselle alueelle. Siinä, kun siinä edellisessähän oli sille, että itse ei päässyt. Mä pääskään siinä vaihtamaan nyt se juttu, nyt en muista. Nyt en muista, miten se oli. Onko täällä nyt mitään? Tuolla olisi pupuja. Voisi yrittää saalistaa. Vaikka nyt heti. Koska tässä pikkasen aikaa niitä saalistaa. Ja kyllä tie jatkuu tonne. No perskeles. Lähti karkuun. Tämä on kohtuulla tänne päin toi pupu. Kun se tulee kohti, niin sitten se on... helpompi saalistaa. No joo, meni se tuostakin. This stuff will come in handy. Yes, it will. Harvest. Onko tuota? Pupunliha talteen. Tää on toi. Meikö nyt käymään kattoo ton ensin? Kyllä mä taidan mennä kattoo sen. Sitten mä menen tosta tonne ylös kattoo sen epäilyttävän paikan ja... matkalla voisi yrittää teurastaa sen. Pupu. Tää näyttäis, että täällä on tie sortunut. Ei tie, mutta tie poikki, kun se on... No täällä onkin auto. Jos todennäköisesti löytyy, tai ei löydy yhtään mitään. Hei, täällä on ammuksia. Ehdottomasti tarvitaan. Trunkissa ei mitään. Got a hunting rifle. Kivääri on jees. Mulla oli jo kivääri, mutta toi saattaa olla paremmassa kunnossa. Mä näyttää nyt kovin paljon siltä, että täällä on tie poikki.
Näyttää kuinka paljon myös sillä, että täällä ei ole mitään hyödyllistä. Joo, tosta ei kyllä enää nousta. No, mutta sainpahan ainakin kiväärin. Tai siis ne kaksi kutia. Ja ehkä paremman kiväärin. Tää rupesi olla aika huonossa kunnossa se oma kivääri. Kerrankin autosta löytyy jotain kiinnostavaa. Sitten tosta ylös ja kaiken teillä sen pupun. Ruokaa tarvitaan. Tuosta otetaan varmaan tuo tikku talteen. No ei. Tikku se ylitse meni. Kerään nää kepit täältä. No kepit. Mikä sen luppakorva nyt meni? Kuulen askeleita, mutta tuo. Sitten kun se ei ota tätä nuolta siihen saman tien esiin, vaan se pitää ottaa toi ja niinku kaksi kertaa klikata, niin tuolla on toi yksi nuoli. Nää on parempi kerätä talteen, kun on aika näitä ei ihan hirveesti oo. Elää vaihda suuntaan just silloin. No nyt se meni kyllä niin vauhdilla. No, en pitää ottaa poista. No ei! Se meni työ taas kauaksi. Onko siis tässä tohon suuntaan, mihin mä oon ite menossa? Joo, tallennus. Kato, nyt se osuu siihen pikkasen eteen meni. No, olkoon, en minäks sitä meni enemmän aikaa ton pupun saalistamiseen kuin siihen, tai energiakuhun, mitä sitä saisi syötävää. No kuitenkin on 2 tai 3 lihakla nyt saatua vielä kypsennettynä. Ja sitten on vielä 1 tai 2 raakana. Niin se on kyllä tuota evästä tehtyä. Joo, joo. Mä mietin, että olisiko paulumatkalla hakenut tuon yhden, mutta se on niin eri paikassa, että mä en varmaan
2,2 vuorokautta ennen kuin mä oon siellä seudulla. Mutta olisi kyllä tärkeää löytää joku uusi talo, mistä en olisi vielä luutanut kaikkea. Ainakin niitä antiseptisia aineita tarvitseis. Ja sit tarvitseis. Mitäs muutama tarvitsee? Sitä polttoainetta, dieseliä, kun mitä se oli polttoöljystä? Mä en tiedä, mistä sitä saa. Mä antaisin, huoltoasemalta olisi saanut sitä, mutta... Mä en muuta pupuja taas. Se oli paikalla ja silti osun. No, sen verran täräjää toi tähden sitä ruutu, että... No. Itse tähtääminen ei ole kauhean simppeliä. Nyt menikö tuo nuoli hukkaa, kun tosta ammuksessa menee tonne. Ei osu lumea. Niin perse, kun se pitää 3 kertaa klikata, niin kun se ottaa se uudelleen tähtäyksiä. Ei saa, keli. Mihin kohtaan tästä? Missä olisi paras kohta, mihin tähätä sitä? Nyt se meni rikki. Olkoon. Tännepäin mä olin menossa. Tonnepäinkö mä olin menossa? No tännepäin mä olin menossa, mutta se ei ollut ilmeisesti ihan oikea suunta sitten. Jäi pupuisat henkiin. Tonne. Täällä on melko varmasti taas joku luola. Tai nuotiopaikka ainakin. Kun se järjestä saako sitä nuotiota sit sytytettyä. Tuolla on muuten joku tuo puujuurena. Onko se vaan ruoho? Kyllä siinä jotain on. Se kauris. Taitaa olla. Hirves. Niitä on ainakin lihaa. Joo, täällä on luola. Joo, kuten arvelin. Jos mä saan muuten teetä lisää. Yes, you can. Toista. Ei. Täällä on särkiäinen nuoli. Ehjä nuoli. No. Joku oli ystävästi paistanut pupun.
Se on Petti. Se on joku boksi. Nyt mä ettyn lukemaan mitä kaikkea tässä luki. Church artifact. Okei, se mä kävin tuon tutkimus kaksi kertaa käynyt tossa jutussa, mutta mä en osaa silti sieltä löytänyt. Mitäs kello on? Se on sen verran, kun tulee pimeys, joten rakennan tänne nuotioon. Nuotio. Aha. Enkä rakenna tänne nuotiota. Miksi tänne ei voinut laittaa nuotiota? Crap!